Laita sulle lainapanne joka tapauksessa. Nyt ei piipitä, se on aina se. Se on sitä, se on sitä.
teknologisia. On kyllä niin, siis on se kyllä ihan se on kyllä. En tiedä kuinka se tuossa kestää. Joku pajaa, eikä palaa. Nyt se laitetaan kiinni tuohon seinään. Tuntuuko koira omalta? Kyllä. Käyttäytyy niin kuin odotin. Joo, hyvä. Lähdetään loppupäästä liikkeelle. Laukauksessa ei mitään ongelmaa. Se on laukausvarma koira. Juoksupäästävyydessä ei mitään ongelmaa missään vaiheessa. Todella nopeasti palautumassa uhkissakin. Sitten se on nyt tapahtuu. Ja sille ei jää nämä meidän rekkulat muistiin millään tavalla. Se kun on selvittänyt, niin saman tien unohtaa. Nokka kohti seuraavia juttuja. Eli puhutaan kohtuullisen kovasta koirasta. Se voi tietysti sulle joskus asettaa pieniä haasteita. Jos sinä olet tuonne päin menossa, niin se sanoo sulle, että minä haluan tuonne. Kyllä, on sanonut. On sanonut. Joo. Sitä se niin kuvautuu kohtuullisen kovaa. On omaa tahtoa koira. On, joo, kyllä. Eli +3 kohtuullisen kova. Kiusa. Temperamentti, mielenvilkkaus, kuinka oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti se lähtee siihen ärsykkeeseen, mitä sille niin tarjotaan. Lähtee heti ja pysyy siinä, sen ei tarvitse pälyillä ympärille eikä pyöriä ja hyöriä, että se keskittyy siihen. Ja sitten erikoiskokeenahan siinä on tuo takapäin tuleva tynnyri, niin reaktio siinä oli tosi täsmällinen, ei se tosi pitänyt sitä oikeastaan millään, mutta suvaitsi pyörähtää ympäri suunnilleen etujalan paikallaan ja se oli siinä. Ja sitten kun se käännyt ja tuli tähän tynnyriin, niin se tuli sinne reahan ja kuittasi sen. Ja haalari se kuittasi jo siinä, kun se kävelit ohi siitä. Tarkoitus onkin, että se ei sillä ensimmäisellä kerralla, kun se haalari nousee ylös, että se ei kerkisi silloin repätä siihen kiinni, mutta siinä ohi mennessä se kuittasi ja jatkomaan tänne myyttää. Puhumme puhtaan vilkkaasta koirasta. No sitten hermorakenne. Sen voisit hakea uudestaan ja ottaa toinen kierros. Sillä ei ollut mihinkään kiirettä tuolla, eikä se ottanut minkäänlaista painetta sillä tavalla, että se olisi näkynyt siinä koirassa. Ja erikoiskokeena siinä on tuo kelkka. Sehän oli kelkkaa vastassa, että kun yllä, niin käkkään huononi siihen. Ja ei ruvennut sitten härppimään sitä kuitenkaan repimään. Ja kävit sen muutaman metrin päässä kääntymässä ja tuli ohi, niin se käveli siihen niin mittaan jos ollut. Ja sama tuossa seinällä oli tosi hyvä palautuminen kanssa.
Eli me puhumme hermorakenteeltaan tasapainoisesta koirasta ja se on +2. Taisteluhalu leukojen ja lihaksista. Leukojen käyttö on varsin kevyttä. Se on vähän semmoinen pianonsoittaja, näpeltäjä sille, mutta halua on leikkiä, mutta sitä käyttää myös lihaksista. Ja sieltä me saadaan niin tuohon pikkusen kosmeettista apua, eli se on 2A kohtuullinen. Leukojen käytön perusteella se on ollut 2B. Sehän pisteessä sama arvoinen, mutta vähän niin kuin sillä alarajoilla kevyempää kalibria. Puolustushalua haetaan, no sen se osoittaa. Se ampuu eteen heti ja pysyy siinä. Ja hyökkäjä sai kiristää otetta, niin ei mennyt pakki päälle. Ja kun uhka loppu, piiska pois, niin hyökkäjä voi tuoda suoraan sen syliin. Se mitä tapahtuu. Ja itse asiassa ihan sama tuossa seinässä. Se oli tosissaan siinä ja heti kun menin näkyviin, se kääntyi kohti ja rupesi katsomaan, että mitähän tuo äijä meinaa tehdä. Ja sitten ottautui siihen hommaan ja piiska pois ja taas suoraan syliin. Eli puolustushalu on +3 kohtuullinen hillitys, terävyys kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua tai ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua kuvastaa sitä, että se on rehellinen. Sitten sen itsenäinen toimintakyky ratkaista näitä asioita täällä. Siinä periaatteessa erikoiskokeena on tuo kelkka ja sitten tuo pimeätila. Niin no eipä niitä oikeastaan tuon paremmin voi suorittaa. Ja kun se toimii joka paikassa, kaikilla alueilla, myös aggressioalueet on käytössä, niin sen toimintakyky on hyvä +2. Lomakepisteet on asiat miinuksia täällä ei ole missään ja plussaa tasan 240.